Ai sori, onko täällä joku kuvaus? Ei kun tulet ihan rohkeasti sieltä nyt Mä vaan. olin itse asiassa vaan kierroksella. Tule seisomaan tuohon keskelle, tässä ei ole koko päivän aikaa. Tähän. Kasvot tänne päin, joo. Mikä sun nimi on? Mikael Jungner. Ja miksi sun pitäisi päästä Yleen töihin? Mä oon jo täällä Ylellä töissä. Ai jaa. Eli sä tuut täältä hakemaan nyt vähän niin kuin ylenemismahdollisuutta. No, mikä sä haluaisit olla? No yleensä mä tähtään aika korkealle. Eli sua voisi tämmöinen tuottajan paikka kiinnostaa. No mun täytyy sanoa sulle, että siihen tarvitaan jo vähän kokemusta. Aika paljon kokemusta. No itse asiassa mä kyllä ajattelin jotain johtotehtäviä. Mika, nyt sulla on lähtenyt kyllä mopo vähän keulimaan. Okei, mä näen sun vision. Sä haluaisit olla tämmöinen vähän niin kuin rento kaikkeen kaverijohtaja, jolla on kuitenkin vahva visio, joka haluaisi olla tämmöinen uudistaja, antaa Ylelle uudet nuorekkaat kasvot. Siihenkö se tähtää? Joo. Okei, Mikael, mä lopetan tämän järjettömän tilanteen ja teen tämän sulle hyvin helpoksi. Hommaa itsellesi jotain yleläisempää vaatetusta, osta joku Marimekon kiva samettipuku, olkalaukku, kasvata parta, katsele vanhoja ajankohtaisohjelmia, polta piippua, jos sä pystyt. Sulla on ihan hyvät mahdollisuudet, mutta sun täytyy uskaltaa olla oma itsesi. Tiedätkö Mika, että täällä Ylellä ei edetä uralla ihan noimaan. Täytyy olla suhteita. Mitä sä oot tehnyt ennen Yleisradion pestiä? Mä olin Microsoftilla. Ei. Toi on ihan selkeä este. Kato, kun siis kaupallisuudella ei pärjätä täällä oikeasti. Joo, siis mehän ollaan tehty nyt vuosikausia 1 000 000 tappiot. Kaupallisuus voi sekoittaa nyt koko pakan. Joo. Nyt menet omaan komeroon takaisin ja teet siellä 20 vuotta työtä. Mitä huomaamattomammin, sen parempi. Sen jälkeen noin sun taustat voidaan ehkä unohtaa ja sulla voi olla mahdollisuus saadakin tehdä jotain töitä. Otat yhteyttä poliittisiin päättäjiin. Juttelet niiden kanssa, kun sulla on tää iso unelma. Mä tunnen niitä. Siis ennen sitä Microsoftia mä olin 10 vuotta poliittisena erityisavustajana. Mikä puolue? SDP. Jatkoon. Ehdottomasti jatkoon. Ei, kun mä näin heti, että sus on johtaja-aineesta. Hei, onneksi olkoon. Sulla on kyllä tie auki. Tie auki niin ylös kuin vaan haluat tässä talossa. Onnea. Hienoa. Todella hienoa. Onnea. Hyvä. Soitellaan. Kyllä. Moi. Hieno hetki. Vihdoin löytyi joku. Mieletön. Mikä sen nimi oli? Mikael. Voikohan tuon nimen vaihtaa? Mutta aika pieni se oli. Olisi jotain.